alkavat. Laulamme Sionin laulun 90. Laulun jälkeen seurapuheen pitää veljemme Olli Vänskä Jyväskylästä. Sionin laulu 90. Toivon halon piirin.
Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon meidän kaikkien kanssamme, nyt ja aina. Aloitamme seurat aamurukouksella. Pyhä Jumala, vanhurskas, rakas taivaallinen Isämme, olemme tulleet ilolla sinun pyhien kasvojesi eteen tänä lauantai-aamuna. Ja me rukoilemme, Isä rakas, että sinä edelleen avaisit sanasi sinun lapsillesi kuultavaksi ja siitä nautittavaksi. Isä rakas, sinä tiedät tänäkin aamuna meidän jokaisen sydämemme tilan. Sinä tiedät, mitä me tarvitsemme. Ole meidän kanssamme ja siunaa meidän seuramme. Ole kutsumassa niitä, jotka ovat armosta osaattomia, että tämä Isän rakas kutsu saisi näissäkin seuroissa koskettaa etsivien sydämiä ja osoittaa sitä, kuinka suuri on sinun armosi syntistä ihmistä kohtaan. Me pyydämme, Isää, että me saisimme tänäänkin iloita ja riemuita tästä ihanasta uskon lahjasta, jonka sinä olet armostasi meille antanut. Meillä on suuri kiitoksen aihe tänä aamuna, että me saamme olla tämän uskon lahjan kantajia. Me vielä pyydämme tutun rukouksen, poikasi opettaman rukouksen sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Käymme nyt lukemaan tekstiä, joka on Vanhassa testamentissa, ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, sen luvussa 28, ja luemme täältä Jeesuksen nimeen 18 ensimmäistä jaetta. Tämä teksti on aika pitkä, mutta näin aamuvarhaisella virkeinä me varmasti sen jaksamme kuunnella. Niin Iisak kutsui luokseen Jaakobin, siunasi häntä ja sanoi: älä sinä ota vaimoksesi kanaanilaista naista. Lähde Mesopotamian äitisi isän Petuelin kotiin, jota sieltä itsellesi vaimo Enosi Laapanin tyttäristä. Jumala kaikki valtias siunatkoon sinua ja tehköön sinut hedelmälliseksi ja jälkeläiseksi monilukuiseksi, niin että sinusta saa alkunsa suuri kansa. Hän antakoon sinulle samanlaisen siunauksen kuin Abrahamille, sekä sinulle että jälkeläisillesi, niin että saat omaksesi tämän maan, jonka Jumala lupasi Abrahamille, ja jossa nyt asut muukalaisena. Sitten Iisak lähetti Jaakobin matkaan, ja Jaakob lähti Mesopotamian aramealaisen Laapanin luo, joka oli Petuelin poika ja Jaakobin ja Eesaun eno. Eesau sai tietää, että Iisak oli siunannut Jaakobin ja lähettänyt hänet Mesopotamian ottamaan sieltä itselleen vaimon, ja että Iisak Jaakobia siunatessaan oli kieltänyt häntä ottamasta vaimokseen kaananilaista naista. Jaakob totteli isäänsä ja äitiään ja lähti Mesopotamiaan. Nyt Eesau ymmärsi, ettei hänen isänsä sietänyt kanaanilaisia naisia.
Ja hän meni Abrahamin pojaan Ismaelin luo ja otti vaimokseen entisten lisäksi Ismaelin tyttären Mahalatin, joka oli Nebajotin sisar. Jaakob lähti Beer-sebasta ja kulki kohti Harrania. Matkallaan hän jäi auringon laskiessa yöksi erääseen paikkaan, otti siltä paikalta pään aluksekseen kiven ja kävi makuulle. Yöllä Jaakob näki unessa portaat, jotka ulottuivat maasta taivaaseen, ja Jumalan enkelit kulkivat niitä ylös ja alas. Sitten hän näki, että Herra seisoi hänen vieressään ja sanoi, minä olen Herra, isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jolla sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Sinun jälkeläisesi tulevat lukuisiksi kuin maan tomuhiukkaset, ja sinun sukusi levittäytyy länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään. Sinun ja sinun jälkeläistesi saama siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille. Minä olen sinun kanssasi ja varjelen sinua, minne ikinä menetkin, ja tuon sinut takaisin tähän maahan. Minä en hylkää sinua, vaan täytän sen, minkä nyt olen sinulle luvannut. Jaakob heräsi unestaan ja sanoi, Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä tiennyt sitä. Pelko valtasi hänet ja hän sanoi, kuinka pelottavan pyhä tämä paikka onkaan. Tämä on varmaan Jumalan asuinsija ja itse taivaan portti. Aamun valjettua Jaakob otti kiven, joka hänellä oli ollut pään alusenaan, pystytti sen patsaaksi ja vuoratti sen päälle öljyä. Aamen. Tämä teksti johdattaa meidät uskovaiseen kotiin, Rebekan ja Iisakin kotiin. Rebekka ja Iisak olivat rukoilleet ja pyytäneet Jumalalta, että he saisivat lapsia. Jumala antoi kuitenkin odotuttaa, ja hän ei heti heille siunannut lapsia. Tämä oli kipeä asia, ja varmasti Iisak ja Rebekka huokailivat Jumalan puoleen, että Jumala kuulisi heidän rukouksensa. Ja Jumala kuuli. Jumala kuuli sillä ajalla, kun se oli hänelle hyväksi. Näissäkin seuroissa on varmasti sellaisia pariskuntia, jotka ovat pyytäneet Jumalalta lasta, mutta Jumala ei ole sitä antanut. Saattaa olla hyvin kipeä kohta, ja te olette ihmetelleet ja kyselleet, miksi näin on. Mutta Raamatussa meillä on useita kohtia, joissa näemme sen, että Jumala ajallansa antoi lapsen, jos hän niin viisaaksi näki. Niin syntyi Iisakille ja Rebekalle nämä kaksoispojat, jotka varmasti ovat meille kaikille seuravieraille tuttuja, Esau ja Jaakob. He saivat kasvaa ja varttua uskovaisessa kodissa. Ja me muistamme sen, että vaikka kaksoset ovat yleensä toisilleen hyvin läheisiä näin inhimillisessäkin mielessä, niin kuitenkin heidän elämänsä erkaantui. Myöhemmin huomaamme, että Esau aivan vihasi veljeänsä niin kovin, että hän oli valmis ja mielessään jo murhannutkin veljensä. Tuon uskovaisen kodin isän ja äidin pyyntö oli, että nuo lapset varjeltuisivat uskomassa. Kun Esau ja Jaakob varttuivat,
niin Raamatusta saamme lukea sen, että Eesaun sydän kylmeni. Hän ei jaksanut uskoa. Hän piti esikoisoikeutensa halpana ja luopui siitä veljellensä. Tällainen on synti, kun se sydämessä saa vaikuttaa, että ihmisestä tulee penseä, ylimielinenkin, voi tulla kylmäkin, kun sydän kovettuu synnin tähden. Niin kuin kävi sinne Laodikian seurakunnan enkelille. Häntä muistutettiin siitä, että sinä joko kylmä taikka palava olisit, mutta et olisi penseä. Kun synti saa asua sydämellä, eikä sitä laiteta pois, niin sydän kovettuu ja neuvot, äidin ja isän neuvot eivät tunnukaan enää siltä, että niitä tarvitsisi kuunnella. Me muistamme sen, että Jaakob sai isältään siunauksen, kun äiti johdatteli Jaakobin isän siunattavaksi. Nyt kun nämä pojat olivat varttuneet, kasvaneet aikuisiksi miehiksi, heille myöskin tuli ajankohtaiseksi perheen perustaminen ja puolison löytäminen. Isä ja äiti, Iisak ja Rebekka olivat puhuneet kotona, että kuinka heidän tulisi etsiä aviopuolisoa uskovaisten keskeltä. Ja me muistamme, kuinka suuren surun tuon Rebekan sydämeen toi se, kun Esau otti vaimokseen epäuskoisen puolison. Esau oli jo sydämessään luopunut uskosta. Ei hän kantanut sydämellään elävää uskoa. Ja myöskin näin hän perusti perheen epäuskoisen kanssa. Rebekka aivan sanoi, että jos Jaakobkin vielä ottaa tästä maasta heettiläisen vaimon, jonkun samanlaisen kuin nuo Esaun vaimot, niin mitä minun enää kannattaa elää? Raamattu kuitenkin, niin kuin tässä kuulimme, kun Jaakob oli lähtössä sieltä lapsuuden kodistaan, niin Iisak isä kutsui luokseen Jaakobin, siunasi häntä ja sanoi, älä sinä ota vaimoksesi kaananilaista naista. Oli kallis neuvo isältä. Ja kallis oli lähtö tuolta isän kodista, sillä tässä aivan alussa sanottiin, että Jaakob, Iisak kutsui luokseen Jaakobin ja siunasi häntä. Meillä perheissä on erilaisia elämäntilanteita, mutta täälläkin on kuulijoina paljon niitä, joiden lapset ovat aloittaneet omaa elämäänsä. Ja me saatamme miettiä sitä, että mitä tuolle lapselle on jäänyt muistoksi lapsuuden kodista. Tässä Iisak siunasi Jaakobia. Tuolta kodista sai lähteä isän siunaamana. Ja te kasvattajat, eikö se ole ihanin asia, kun te saatte maailmalle lähettää oman lapsenne Jumalan siunauksen alla. Ja kun lapset lähtevät kotoa, saattaa tuntua, että se aika, kun lapset ovat pieniä, on pitkä. Mutta se tulee nopeasti vastaan, että lapset ovat muuttamassa pois kotoa. Ja siinä me aivan kuin kyselemme itseltämme,
Millainen oli se kylvötyö, jonka lapselleni tein? Mitkä ovat ne einekset, jotka lapselleni korissani annoin? Olen vieraillut työssäni usein kodeissa ja monesti siellä asiakkaana on ollut kuolin pesiä, joissa lapset ovat perineet vanhempiensa omaisuuden metsätilaan. Ja kun nuo lapset tulevat sitten yhdelle koolle keskustelemaan siitä, että mitä he haluavat tehdä, niin olen huomannut sen, ja erityisesti jäi yksi kerta mieleen, kun tapasin perheen, jossa oli jo kaikki lapset aikuisia, hyvinkin aikuisia. He olivat äitinsä äskettäin menettäneet, ja nuo lapset olivat siinä keittiön pöydän ääressä, ja he keskustelivat keskenään. Ja he alkoivat puhumaan omasta äidistään ja siitä kasvatuksesta ja neuvoista ja ohjeista, mitä äiti oli antanut. Näin noiden lasten silmistä, kasvoilta ja koko olemuksesta, että elämä ei ollut helppoa. Oli monella ollut ja oli kova elämä. Oli selvästi ollut vaikutteita alkoholin kanssa, vaikka he tuossa tilanteessa olivatkin täysin raittiina. Mutta elämä selvästi oli heitä kolhinut. Kun he alkoivat puhumaan äidistänsä, he puhuivat omasta äidistä suurella lämmöllä. Ei heillä ollut uskovaista kotia, mutta oli aivan tavallinen koti, jossa äiti oli parhaansa mukaan hoivannut ja hoitanut noita lapsiansa. Isä oli jo kuollut aiemmin. Minä ajattelin, ja se jollakin tavalla koskettikin minua, kun katselin sitä lapsijoukkoa ja kuuntelin heidän keskusteluaan, että kuinka suuri merkitys äidillä ja isällä on lasten elämässä. Nuokin elämän kolhimat nuoret tai aikuiset ihmiset muistelivat lämmöllä omaa äitiensä. Rakas Sionin isä ja äiti, kun sinun lapsesi on lähdössä kotoa, saatat kysellä, mitä jäi lapselle mieleen korista. Eikö sydämme rukous ole se, että he saisivat lähteä siunattuna, että sieltä uskovaisesta korista jäisi heidän mieleensä uskomisen ilo ja riemu, ja se, että siellä sai kaltaisenaan uskoa synnit anteeksi. Että siellä oli rauha siellä kodissa, vaikka monesti me olemme vajaavaisia ja paljossa puuttuvaisia vanhempina, niin kuitenkin siellä uskovaisessa kodissa asuu Jumalan rauha, josta kalliisti veli kirkasti täällä jo meille aattoseuroissa. Niin rakkaat veljet ja sisaret, jos oli tuon epäuskoisen kodin ja elämän kolhimien lasten mielessä oma äiti, niin kuinka suuresti enemmän sinä kristitty äiti ja isä, joka kylvötyötä olet kodissa tehnyt, teidän lapsenne muistavat teidät. Vaikka maailma olisi vienyt ja vietellyt vihollinen lapsesi pois elävästä uskosta, niin se siemen, joka on kylvetty, on sydämessä. Sitä ei sieltä oteta pois. Se ei ole enää elävä siemen, mutta kylvetty siemen se kuitenkin on. Ja se siellä lapsen sydämessä on. Ja tänäkin aamuna saattaa saarnaa kuunnella siellä omassa sängyssä
teltan pohjalla, rakas nuori tai vanhempikin, jolta elävä usko on mennyt, saatat kääriä tyynyäsi korviesi ympärille, kun sanat polttavat sydäntäsi. Haluaisit kuunnella, mutta piru pitää sydämestäsi kiinni kynsin ja hampain. Ei haluaisi antaa sieluasi, että sinä kuuntelisit, kun Jumala sinulle puhuu. Niin tuo kylvötyö, jota siellä kodeissamme tehdään, on se kallista työtä, vaikka se heikkoudessa se siemen siellä kylvetään. No tämän Iisakin ja Rebekan rukous oli, että heidän lapsensa Jaakob löytäisi uskovaisen puolison, kun ei ollut toinen pojista ollut kuuliainen. Ja hän varoittivat kaananilaisista tyttäristä. Ja kun luemme täältä viidennestä Mooseksen kirjasta, sen luvusta 7, niin miksi tämä uskovainen isä ja äiti sitten varoitti tätä omaa poikaansa? Kuulemme sen täältä. Luemme täältä 7. luvusta ja 3. jakeesta. Älkää avioituko näihin kansoihin kuuluvien kanssa. Hän oli aikaisemmin tässä luetellut 7 mahtavaa kansaa. Niin älkää avioituko noihin kansoihin kuuluvien kanssa. Älkää myöskään antako tyttärienne heille vaimoiksi. Älkääkä ottako heidän tyttäriään vaimoiksi pojillenne, sillä he viettelisivät poikanne luopumaan Herrasta ja palvelemaan vieraita jumalia. Jos annatte tämän tapahtua, Herra vihastuu teihin ja tekee teistä heti lopun. Tämän tähden täällä varoitti isä ja äiti, ettei menisi avioon epäuskoisen kanssa, ettei lankeaisi palvelemaan samoja epäjumalia kuin nuo palvelevat. Tässäkin meille on tärkeä Jumalan sanan kohta ja muistutus siitä, että kuinka me saamme pyytää uskovaista puolisoa ja Jumala sen ajallansa antaa. Niin antoi Jaakobillekin. Aika oli paljon pitempi, mitä Jaakob odotti. Ensiksi hän palveli 7 vuotta Enoan Laapania ja vielä sen päälle toiset 7 vuotta, että hän sai sen Raakkelin, joka oli kaunis hänen silmissänsä ja jota hän rakasti. Ja niin Jumala salli pitkänkin odotuksen jälkeen aviopuolison uskovaisen lupauksen vaimon. Niin sinä rakas nuori, joka saatat kipuilla tämänkin asian kanssa, jaksa luottaa Jumalaan. Elä lähde katselemaan kaananilaisia. Ei sieltä löydy sitä siunausta, joka uskovaisessa kodissa on, vaan jaksa pyytää Jumalalta, että Jumala sinulle aviopuolison antaisi. Sitten tämä tekstimme täältä jatkuu, ja se muistutti meille siitä, kuinka Jaakob oli kuuliainen. Siinäkin oli suuri siunaus Jaakobille, että hän kuunteli isäänsä ja äitiänsä. Kun katselemme, niin tässä me saamme nähdä sen, että Jaakob totteli isäänsä ja äitiään ja lähti Mesopotamiaan. Näin tuo Jaakobin elämä oli Jumalan kädessä. Hän jaksoi luottaa Jumalaan ja myöhemmin myöskin solmia avioliiton uskovaisen kanssa. Tuo avioliitto me olemme siitä kuulleet paljonkin saarnattavan jo näissä seuroissa ja tuolla eilen puhujain kokouksessakin siitä keskusteltiin, kuinka se on erottamaton ja se on pyhä. Se on Jumalan säätämä, se on niin kaunis asia, että Jumala sääti sen jo ennen syntiin lankeemusta siellä paratiisissa, kun Jumala loi miehelle avun ja teki täydellisen avun. Synti ainoastaan turmelee tuon täydellisen avun,
mutta kun saamme nähdä sen Jumalan lahjana, niin se meille kirkastuu. Avioliitto kuitenkin ajassamme on poljettu. Siitä yritetään muokata ihmisen mielen mukaista ja lihan himojen mukaista mallia ja vielä pyytää kirkoltakin siihen siunaus, niin kuin olemme siitä kuulleet ja nähneet. Olen jotenkin pysähtynyt miettimään tämän avioliittokäsityksen ympärillä, joka on nytten siellä kirkkomme käsiteltävänä, että jotenkin se tuo mieleen sen hetken, kun Jeesus oli siellä ylipappien luona, kun ylipapit kysyivät kansalta, että kenet tulisi vapauttaa, niin kansa huusi Barabbasta. Ja ylipapit kuuntelivat ja ristiin naulitsivat mieluummin Kristuksen. Tänäkin päivänä, tässä kuussa erityisesti, kulkevat Pride-kulkueet ympäri katuja Suomessakin ja maailmalla. Sateenkaarilippuja heilutellaan, jotka olivat ennen Pyhän Liiton merkki, että Jumala ei hukkaa ihmistä, niin nuo kulkueet kulkevat tuolla. Ja tuntuu siltä, että ylipapit ovat samassa tilanteessa kuin olivat silloin. Kansa huutaa Pridea ja ylipapit kumartavat ja sanovat, näin meidän tulisi tehdä. Rakkauden tähden, kansan huudon tähden, ristiin naulita jälleen Herra Jeesus Kristus ja hänen pyhä sanansa. On vakavaa asiaa, kun hyljätään Jumalan pyhää sanaa. Ja tässä me saamme Jumalan lapsina, niin kuin kuulimme sen avajaispuheessakin, pitäytyä muuttumattomassa Jumalan sanassa, järkähtämättä seisoa siinä, mikä on Jumalan sanan totuus, ja ilmoittaa vielä tälle maailmalle, kuinka suuresta lahjasta ja pyhästä asiasta on avioliitossa kysymys. Se on Jumalan säätämä ja Jumalan asettava ja myöskin Jumalan siunaama. Kovuuden tähden ihmiset luopuvat toisistaan, sydämen kovuuden tähden, mutta ei alussa ollut niin, eikä se vieläkään ole Jumalan sanan mukaista, vaikka ihminen niin haluaisi itsellensä todistella. Tämä meidän kertomus, jossa Jaakob oli siellä lähdössä kodistansa isän siunaamina, niin hän myöskin näki portaat, jotka uloittuivat maasta taivaaseen. Ja enkelit, Jumala enkelit, niitä kulkivat ylös ja alas. Ja Jumala puhui Jaakobille, minä olen Herra isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jolla sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja Jumala lupasi siunata Jaakobin elämää. Ja Jumala on luvannut siunata kaikkien Jumalan lasten elämää. Saattaa olla, että me emme aina ymmärrä ja käsitä Jumalan siunausta ja sen siunauksen suuruutta. Jumalan aika on hänen oma aikansa. Jumala ajallansa siunaa, kun hän viisaaksi ja hyväksi näkee. Jumalan siunaus ei ole ajallista siunausta, vaan se on ennen kaikkea sitä siunausta, jota näissäkin seuroissa on kuulutettu, kun armon virrat ovat olleet syntiselle avoinna, kun heikot Jumalan lapset ovat saaneet ylentää sydämensä uskomaan. Niin me Jumalan lapsina tämän siunauksen äärellä, jota tuo Jaakob sai kokea, niin haluamme olla ja pysyä. Esaukin olisi halunnut kuulla isän siunauksen, mutta hän ei olisi halunnut laittaa syntiä pois. Monelle kelpaisi siunaus, mutta ei raaskin luopua synnistä ja syntielämästä. Siksi Esaun piti kysyä isältään, yksikö siunaus sinulla vain on? Jumalan huoneessa on vain yksi siunaus, ja se siunaus on sellainen siunaus, että siinä katuvalle syntiselle saarnataan kaikki synnit anteeksi. Ei ole ehtoja täällä Jumalan valtakunnan saarnassa,
vaan syntiselle kaikuu Jumalan täydellinen armo. Köyhä ja parjattu sielu saa nostaa sydämensä katselemaan sitä ihmettä, jonka Jumala armossansa on antanut. Niin me, kun ajattelemme tätä kotia, josta nuo pojat saivat lähteä, niin lähti kaksi erilaista elämää, ja Jumalan sana sanoo, että kaksi erilaista kansaakin muodostui. Niin mekin saamme todeta, että on se suuri lahja, jos Jumala varjelee läheisemme uskomassa, mutta niidenkin kohdalla, jotka ovat uskonsa menettäneet, niin voi kuinka me toivoisimme, että ne äidin ja isän sanat, Sionin äidin sanat, asuisivat kuitenkin noiden lasten sydämissä, ja Jumala saisi herättää heidän tuntonsa. On se tuo äiti niin rakas meille, että kyllä ne lapset sen muistavat. Ja eikö sinulle, rakas Jumalan lapsi, tämä Sionin äiti ole erityisen rakas, ja se vielä näyttää kauniilta. Ei se näytä niin kuin maailmassa ja joidenkin kohdalla, kun he ovat aivan lähteneet reviittelemään tätä omaa äitiänsä, riisumaan sitä alastomaksi omien syntiensä tähden. He alkavat julkisesti kirjoittelemaan ja parjaamaan, että kuinka huonosti se äiti minua hoiti, kuinka puutteellista oli se hoiva, jota kotona sain, ettei se minulle kelvannutkaan, vaan lähdin pois. Sioni äiti ei näykään enää rakkaana, ei näy kalliina Jumalan valtakunta ja Jumalan seurakunta, vaan näkee vain sen virheet ja viat. Tänäkin päivänä kuitenkin, niin kuin oli Eesaun ja Jaakobin aikana, äidillä on tärkeä rooli. Äiti johdattelee vielä tänäkin päivänä lapsensa isän tykö. Näissä seuroissa äiti on puhunut, on saarnauttanut sanansa, isän pyhää sanaa, ja on ohjannut lapsiansa isän tykö, on laulanut Sionin lauluja. Se tuo äiti muuten laulelee kauniisti, eikö ole siinäkin uskon vahvistus meille, kun täällä Jumalan lapset tulevat yhdelle koolle ja laulavat Sionin lauluja. Se on niin kuin Sionin äidin hellää hoivaa Jumalan lapselle. Niin rakkaat veljet ja sisaret, kuitenkin on niitä, jotka ovat äitiä parjanneet. Niin ajattelemmeko niistä, että voi kun he ovat tehneet suuren vahingon äidille. Voi kun äiti ottaisi ne mielellään takaisin tänne isään kotiin, johdattaisi sen Iisakin luokse siunattavaksi. Kyllä me mielellään niitäkin, jotka ovat aivan julkisesti arvostelleet ja puhuneet Jumalan valtakunnasta ja entisestä äidistänsä pahaa, niin voi kun se äiti ottaisi ne mielellään takaisin. Tämä Jumalan valtakunnan kutsu on kuulunut täällä näissä seuroissa. Se on ollut lämmin kutsu. Ei se ole työntänyt lapsiansa pois, vaan se on kutsunut epäonnistuneita maailman teillä ja toreilla ryvettyneitä lapsiansa takaisin. Ja se kutsuu rakkaudella, että tulkaa isään kotiin, että isä saisi teitä siunata. Tällainen on tämä Jumalan valtakunta. Ja se oli Jaakobillekin ihana paikka. Niin, että hän katseli sitä, kun hän sai olla Jumalan hengen ympäröimänä. Ja siellä Jumalan vaikuttamana, uneen vaivutettuna, niin hän sanoi, että kun Jaakob heräsi unestaan, Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä tiennyt sitä. Ja hän vielä jatkoi, että kuinka pelottavan pyhä tämä paikka onkaan. Tämä on varmaan Jumala asuinsija ja itse taivaan portti. Herra totisesti on näissäkin seuroissa ja tässä paikassa. Heikot on veljet, mutta pyhä on paikka. Pyhä on Jumalan sana, jota saarnataan, kun se syntisen nostaa kuolleista elämään. Rakkaat veljet ja sisaret, etkö sinäkin ole kokenut, että tämä on Jumalan asuinsija ja taivaan portti?
Meille tuossa seurakentällä on kuvattuna juhlaportti, josta voi käydä sisälle. Ja siinä sen päällä lukee seurojen tunnuslause, olenko minä sinulle rakas? Tuo sama kysymys kuuluu meille kaikille tänä aamuna. Herra Jeesus itse kyselee, olenko minä sinulle rakas? Ja rakkaat veljet ja sisaret, mehän väsymme tällä tiellä ja matkalla. Meitä matka uuvuttaa monesti. Ei se aina näy se tie niin kuin se näkyy Jaakobille aivan taivaaseen asti, kun hän katseli noiden enkelin kulkua noita tikkaita ja portaita pitkin. Mutta kun Jumalan sanan äärellä saamme olla, niin meille avautuu näkymä aivan taivaan kirkkauteen saakka. Se avautuu heikollekin Jumalan lapselle, sellaiselle, joka on epäonnistunut, niin näissä seuroissa saa katsella Jumalan kirkkautta, joka loistaa Kristuksen kasvoista. Onkohan täällä väsyneitä Jumalan lapsia, jotka halusivat kuulla evankeliumia, joka on Jumalan voima tällä meidän matkallamme. Käy rakas veljeni ja sisareni uskomaan kaikki syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintovaressa Jeesuksen. Jeesuksen nimessä ja sovintovaressa Jeesuksen nimessä ja sovintovaressa Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Olisi hyvä, jos Jumala olisi antanut Jeesuksen nimessä ja veressä saarnaajalle kärpäsen silmät, että se näkisi, kun käsi heilahtaa. Jeesuksen nimessä, pieni poika, Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä on kaikki synnit anteeksi. Tällainen on tämä Jumalan valtakunta Jeesuksen nimessä ja veressä Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä on kaikki synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä siunatkaa toinen toisianne ja sielläkin ketkä olette siellä asuntovaunuilla ja autoilla ja kodeissa, niin siunatkaa tällä taivaallisella siunauksella toinen toisianne. Näin tämä Jumalan armovoima kantaa meitä tällä taivaan tiellä. On meillä hyvä Jumala, joka on luvannut loppuun asti lapsistansa huolen pitää. Näin saamme turvallisesti aloittaa tämän uuden armon päivän. Luottaen Jumala ihmeen Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä on kaikki synnit anteeksi. Kaikki saa uskoa. Jos ei käden nostoa ole nähnyt, niin uskokaa kaikki veljet ja sisaret rakkaat. Ja uskokaa tekin, joilta epäusko on vienyt tämän sydämen aarteen. Uskokaa kaikki syntinne anteeksi Herran Jeesuksen nimessä ja kallissa sovintoveressä. Näin armovoima kantaa meitä, kunnes me kerran pääsemme taivaan kunniaan kiittäjän joukkoon, jossa saamme aloittaa sen karitsan virren, jota vain ne, jotka ovat karitsaa ympärillä, istuimme ympärillä olleet, osaavat laulaa. Ja se on kiitosvirsi ja se on ilovirsi. Se kerran alkaa siellä taivaassa. Nyt laulelemme savikielin, mutta kerran saamme ylistää häntä, joka meille elämän lahjan antanut on ja varjellut tässä aljetussa uskossa loppuun asti, niin hänen kerran saamme tämän juhlan aloittaa, kun uskossa saamme silmämme omistaa. Kovin arkana ja pelokkaana olen teidän eteenne tullut, mutta haluaisin kysyä, että saanko minä vielä syntisenä ja heikkona jäädä uskomaan omat syntini, kiusaukseni ja epäilykseni anteeksi. Sydämen haluan uskoa yhdessä teidän kanssanne Jeesuksen siunattuun nimeen. Aamen. Puhuja oli Olli Vänskä. Laulamme virreen 183. Säkeistöt ensimmäisestä neljänteen. Virren jälkeen seurapuheen pitää veljemme Risto Jöös Perhosta. Virsi 183. Thank you.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Hiljennymme sen Jumalan sanan puhuteltavaksi, joka on kirjoitettuna Jesajan kirjan 55. luvussa jakeissa 10 ja 11. Sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaa, vaan kastelevat maan, joka hedelmöityy ja versoo, ja antaa kylväjälle siemenen ja nälkäiselle leivän. Niin käy myös sanan, joka minun suustani lähtee. Se ei tyhjänä palaa, vaan täyttää tehtävän, jonka minä sille annan, ja saa menestymään kaiken, mitä varten sen lähetän. Aamen. Lyhyt katkelma oli siis Jesajan kirjasta. Jesajan kirjalla Raamatussa on kolme eri kirjoittajaa. Ja tämä tekstikatkelma, jonka äsken kuulimme, on toisen Jesajan kirjoittama ja ajoittuu jo siihen aikaan, kun Israelin kansan pakkosiirtolaisuuden aika oli ohi ja oli palattu sitten jälleen kotimaahan. Aika lienee ollut noin 500 paikkeilla ennen Kristuksen syntymää. Tässä ensimmäisessä jakeessa on tällaista luonnollista kuvausta siitä, miten maa saa kosteutensa ja tuottaa ravinnon, ei vain meille ihmisille, mutta myöskin eläimille, koko luomakunnalle. Kasvun ihmettä olemme saaneet myöskin tänä suvena jälleen ihastella. Virsirunoilija kuvaa osuvasti virressä 575, miten hän, Jumala, maahan sateen heitti, soi loistaa auringon, maan siunaukseen peitti, hän Isä luoja on. Se siunaus näin siirtyi peltoomme, leipäämme, ja Herran hyvyys piirtyi jokaiseen päiväämme. Kristinoppi opettaa, miten kaikki luodut saavat Jumalalta tarpeensa. Hänen kätensä kannattaa kaikkea, mikä on olemassa. Näin Jumala ylläpitää maailman. Jumala sanallaan loi kerran taivaat ja maan. Ja hänen sanansa voimalla hän ylläpitää ja hallitsee kaikkea luomaansa. Jos luonnossa, lumella ja vedellä on kasvun mahdollistajana tärkeä tehtävänsä, niin vielä verrattomammin on Jumalan sanan merkitys ja tärkeys ihmisen Jumala-suhteessa. Tässä Jesaja kirjoittaa, että Jumalan suusta lähtevä sana ei tyhjänä palaa, vaan täyttää
sen tehtävän, jonka Jumala sanalleen on antanut ja saa menestymään kaiken, mitä varten Jumala sen tänne ihmisten keskelle on asettanut ja lähettänyt. Aiemmin tässä Jesajan kirjassa on Jesaja kirjoittanut jo näissäkin seuroissa siteerattua Jumalan sanaa, miten ruoho kuivuu ja kukkanen lakastuu, mutta meidän Jumalamme sana pysyy iankaikkisesti. Tämä meidän tekstimme suo meille mahdollisuuden pysähtyä Jumalan sanan merkityksen ja tehtävän äärelle. Jumalan sanan arvostamme. Äsken saimme tuossa Runebergin virressäkin veisata. Ihmiselämässä on paljon arvokkaita ja tavoittelemisen arvoisia asioita, mutta niin kuin kristinoppi opettaa, Jumalan tunteminen ja Jumalan lapseksi pääseminen on kuitenkin elämän tärkein ja arvokkain asia. Jumala on salattu Jumala, ja Jumala, meidän niin kuin Jumalan tunteminen on Jumalan ilmoituksen varassa. Jumala on ilmoittanut itsensä kansojen kohtaloissa, elämän vaiheissa, luonnossa, mutta Jumala myöskin ihmistä puhuttelee omassa tunnossa. Tämä Jumalan yleinen ilmoitus ei johda ihmistä Jumalan todelliseen tuntemiseen ja pelastukseen. Jumala on ilmoittanut itsestään erityisesti Raamatussa ja pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa. Monet kerrat, näin hebrealaisapostoli kirjoittaa, Jumala on muinoin puhunut isillemme profeettojen suulla, mutta näinä viimeisinä aikoina hän on puhunut meille pojassaan, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi ja jonka välityksellä hän myös on luonut maailman. Tämä Jumalan ilmoitus sai päätöksensä ja täyttymyksensä, kun Jumalan poika syntyi tänne maailmaan. Jumalan erityisen ilmoituksen ydin on Jumalan pyhän, vanhurskaan ja pelastavan rakkauden julistaminen ja toteuttaminen täällä ihmisten maailmassa. Yksittäisen ihmisen kohdalla tämän ilmoituksen tarkoitus on, että ihminen pääsee Jumalan yhteyteen hänen lapsekseen ja osalliseksi Jumalan vanhurskaudesta. Uuden testamentin seurakunta, Jumalan seurakunta, elää tässäkin ajassa tämän Jumalan erityisen ilmoituksen varassa. Uutta ilmoitusta ei enää anneta. Ja tämä tarkoittaa myöskin sitä, että Jumalan ilmoitus ja tämä sanoma ei muutu. Mutta Jumalan työ kuitenkin täällä jatkuu ihmisten keskellä. Ja se jatkuu pyhän hengen työnä Jumalan
seurakunnassa. Raamattu, jonka äärelle nytkin olemme pysähtyneet, niin se avautuu vain Jumalan hengen opastamana. Tämä Raamattu, jonka äärelle me nyt olemme pysähtyneet, sehän koostuu Vanhasta testamentista ja Uudesta testamentista. Vanha testamentti käsittää 39 kirjaa ja Uusi testamentti 27 kirjaa. Ja nämä vanhan testamentin kirjat ja Uuden testamentin kirjat muodostavat Raamatun kokonaisuuden, Raamatun kaanonin kirjakokoelman. No miten nämä raamatukirjoitukset ovat syntyneet? Nehän ovat syntyneet pitkän ajan kuluessa. Useimmat vanhan testamentin ja Uuden testamentin tapahtumat säilyivät suullisena perimätietona ennen kuin niitä alettiin sitten kirjoittaa muistiin. Vanhan testamentin kirjoitukset olivat Jeesuksen ja hänen oppilaidensa pyhä kirja. Vanhassa testamentissa on aivan kuin punaisena lankana näkyvillä ennustus ja lupaus Messiaasta, joka pelastaa ihmiskunnan synnin vallasta. Uuden testamentin kirjoittajat näkivät Jeesuksen syntymän, opetukset, hänen ristin kuolemansa ja ylösnousemuksensa vanhan testamentin lupausten ja ennustusten täyttymisenä. Tästä Johannes epistolassaan kirjoittaa näin: juuri sitä varten Jumalan poika tuli maailmaan, että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. Lutherin mukaan Raamatun sanama on yhtenäinen ja selkeä. Ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan Raamattu opettaa Jumalan armolupauksia, jotka saavat täyttymyksensä Kristuksessa. No ketä nämä Raamatun kirjoittajat ovat olleet? He ovat olleet aikansa ihmisiä ja he ovat kirjoittaneet Jumalan suurista teoista Jumalan hengen opastamina. Pietari kirjoittaa, että yksikään profeetallinen sana ei ole tullut julki ihmisten tahdosta, vaan ihmiset ovat puhuneet pyhän hengen johtamina sen, minkä ovat Jumalalta saaneet. Ja kun Raamattu on kirjoitettu pyhän hengen vaikuttamana, niin vain pyhän hengen vaikuttama evankeliumin saarna voi synnyttää uskon Kristukseen. Raamatun arvovalta ei ole siinä asemassa kuin se perinteisesti on ollut kansamme keskuudessa. Ja tästähän myöskin jo avajaistilaisuudessa saimme puheenjohtajaveljemme kautta kuulla. Monet pitävät Raamatun kirjoituksia aikasidonnaisina, ja aikahan vierastaa auktoriteetteja. Ja tämä kysymys, että onko Jumala todella sanonut niin, niin se on ihmisten keskellä ajankohtainen tänäkin aikana. Ja se on surullista, että ihminen haluaa nousta Jumalan sanan yläpuolelle. Ihminen haluaisi olla itse kaiken mitta, mutta sellaista valtaa Jumala ei ole ihmisille antanut.
Jossakin yhteyksissä kirkollisessa keskustelussakin on asetettu myöskin kyseenalaiseksi Jumalan pojan puheet. Tutkimusten mukaan vain 1/4 suomalaisista uskoo kristinuskon opettamaan Jumalaan. Ja tämä luku on vielä pienempi nuorten keskuudessa. Tällaisessa ajassa me elämme. No mikä oli sitten Jeesuksen suhde Raamattuun? Hänen, joka oli Jumalan ilmoitusten täyttymys ja keskus. Jeesukselle Jumalan sana oli auktoriteetti. Ja Jeesus monesti puheensa sitoi siihen, mitä Jumalan sanassa on kirjoitettu. Ajatelkaa, jo silloin ennen julkista toimintaansa, kun Jeesus oli siellä erämaassa paastoamassa ja sitten sielunvihollinen tuli häntä sinne kiusaamaan ja sanoi, että jos sinä olet Jumalan poika, niin salli, että nämä kivet muuttuisivat leiviksi. Muistamme, miten Jeesus sanoi, että sielunviholliselle, että ei ihminen elä ainoasti leivästä, mutta jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Jeesus myöskin aikansa kuulijoille puhui, että älkää luulko, että minä olen tullut lakia ja profeettoja kumoamaan, vaan toteuttamaan. Totisesti, laista ei häviä yksikään kirjain, ei pieninkään piirto, ennen kuin taivas ja maa katoavat, ennen kuin kaikki on tapahtunut. Miten apostolit, Jeesuksen opetuslapset ja Uuden liiton ajan Jumalan valtakunnan työmiehet suhtautuivat Raamattuun? Pietari nostaa esille Jumalan sanan arvon. Siksi me voimme entistä lujemmin luottaa profeetalliseen sanaan. Ja hyvin te teettekin, jos kiinnitätte katseenne siihen kuin pimeässä loistavaan lamppuun, kunnes päivä sarastaa ja kointähti syttyy teidän sydämissänne. Myöskin Pietari kirjoitti, että Jumalan sanaa pysyy iäti ja juuri tämä sana on teille ilosanomana julistettu. No mistä ne sitten, kun ne apostolit evankeliumin työtä siellä tekivät, mistä nämä kuulijat sitten saivat uskon? Miten se tapahtui? Niin siitäkin Pietari kirjoittaa, että olettehan te syntyneet uudesti, ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta Jumalan elävästä ja pysyvästä sanasta. Myöskin Herran apostoli Paavali monessa kohdin puheissaan ja opetuksissaan ja kirjoituksissaan viittasi Vanhan testamentin kirjoituksiin. Roomalaisille Paavali kirjoittaa, että kaikki mitä pyhät kirjoitukset sisältävät on kirjoitettu meille opiksi, jotta saisimme siitä kestävyyttä, lohtua ja toivoa. Jokainen pyhä sana, Jumalan hengestä syntynyt kirjoitus on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi Jumalan tahdon mukaiseen elämään. Näin Jumalan ihmisestä tulee täydellinen ja kaikkeen hyvään kykenevä. Näin Paavali kirjoitti rakkaalle työtoverilleen Timoteukselle. Paavalihan
lähetystyönsä aikana ja matkojensa aikana perusti useita seurakuntia. Myöskin Tessalonikaan syntyi Jumalan lasten joukko ja seurakunta. Ja Paavali jo ensi kerran, kun hän sinne tuli, niin hän useana sabatin päivänä kävi pyhiä kirjoituksia avaamaan siellä kuulijoilleen ja todisti heille, että Messiaan tuli kärsiä ja nousta ylös kuolleista. Ja tämä Messias on Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja monet siellä Tessalonikassa uskoivat Paavalin opetuksen. Mutta sitten Paavali heille kirjoittaa parikin kirjettä. Ensimmäisen kirjeensä alussa hän muistelee sitä kohtaamistaan siellä Tessalonikassa. Ja Paavali kirjoittaa heille, että sillä evankeliumi ei tullut teidän luoksenne vain sanoina, vaan pyhän hengen voimana, kun me täynnä varmuutta sitä teille julistimme. Se Paavalikin koki, että Jumalan henki johti heidän puheitaan, ja siinä pyhässä hengessä saarnatussa evankeliumissa Jumala synnytti kuulijoiden sydämissä uskon, ja he omistivat tämän vapahtajan pelastusteon oman sielunsa autuudeksi. Paavalin lähetysmatkat päättyivät ja hän palasi Jerusalemiin ja joutui siellä monenlaisiin tutkimuksiin ja hänet kiinni otettiin ja hän joutui opetuksestaan siellä vastaamaan. Ennen matkaansa Roomaan Paavali kävi myöskin keskustelua maaherra Feliksen kanssa. Haluan nostaa sieltä Paavalin sanat Felikselle. Mutta sen minä sinulle tunnustan, että kuljen sitä tietä, jota he sanovat lahkoksi, ja näin palvelen isieni Jumalaa, kaiken sen, mitä laissa ja profeettien kirjoissa sanotaan, minä uskon. Paavalilla oli suuri luottamus Jumalan sanaan. Kun Luther vastasi uskostaan ja opetuksistaan Wormsin valtiopäivillä, hän siellä puolustautui sanomalla, olen sidottu Jumalan sanaan, sen tähden en tahdo peruuttaa mitään, koska ei ole oikein toimia omaa tuntoa vastaan. Jumala minua auttakoon. Nyt voisimme kysyä, että mitä Jumalan sana merkitsee meille tämän ajan Jumalan lapsille. Raamattu on meille edelleen kristillisen uskomme ja meidän elämämme ylin ohje. Kolmas käsky meitä opastaa, että meidän tulee peljätä ja rakastaa Jumalaa niin, että me halveksi saarnaa ja Jumalan sanaa, vaan mielellämme sitä kuulemme ja opimme. Näissäkin seuroissa on ja kuullaan kymmeniin nouseva seurapuheitten määrä. Ja miksi me sitten haluamme yhä uudelleen tulla Jumalan sanan kuuloon? Haluamme tulla Jumalan sanan puhuteltavaksi. Meidän uskon elämämme hoito tarvitsee Jumalan sanaa, se tarvitsee sakramentteja, rukousta ja uskovien yhteyttä. Ja jotenkin konkreettisesti tämä uskovien yhteys tulee esille näissä suviseuroissa. Jumalan sanan kautta meidän
uskomme vahvistuu. Mutta on siellä Uudessa testamentissa myöskin monissa kohdin neuvoja meille sananpalvelijoille. Paavali Tiitukselle kirjoittaa, että sananpalvelijan on pidettävä kiinni oppimme mukaisesta luotettavasta sanasta niin, että hän kykenee myös rohkaisemaan toisia opetuksella ja kumoamaan vastustajien väitteet. Jumalan sanalla on edelleen tärkeä tehtävä tällä ihmisten keskellä meidän ajassamme ja kylvötyö jatkuu. Usko syntyy edelleen kuulemisesta ja kuulemisen synnyttää Kristuksen sanaa, niin kuin Paavali roomalaisille kirjoittaa. Evankeliumin lähettiläille on annettu suuri valtuutus ja sen Jeesus jätti omillensa ylösnousemisensa jälkeen. Ottakaa pyhä henki, joiden synnitte maan päällä, annatte anteeksi. Niille ne ovat anteeksi annetut ja joilta te ne pidätte, niiltä ne ovat pidetyt. Jeesus siis jätti sovituksen viran, saarnaviran omilleen ja lähetti heidät hyvän sanoman viestin viejäksi. Keskeinen tehtävä on saarnata parannusta kaikille luoduille. Emme aina tiedä, minne Jumala kuljettaa sanansa lähettiläät. Kyllä minä ihmettelin ja samalla ihastelin tuoreen Päivämieslehden uutista, jossa Länsi-Afrikassa Sierra Leonessa uskovaisten keskelle oli asetettu 3 sananpalvelijaa. Siinäkin toteutui se jo Uuden liiton aamun sana, jonka apostoli Luukas kirjoittaa, että Jumalan sana levisi leviämistään. Ja kuulkaa, sielläkin saadaan uskoa kallista evankeliumia sanomaa kaikkien syntien anteeksiantamuksesta. Mutta kylväjiä, Jumalan sanan levittäjiä eivät ole vain sananpalvelijat, vaan kaikki Jumalan lapset. Jokainen lähipiirissään, kotona, pyhäkoulussa, raamattuluokassa, työpaikoillakin. Ja erityisen arvokasta on se sanan kylvö, jota te äidit ja isät teette kodeissanne. Muistakaa kylvää runsaalla kädellä. Jumalan sanan siemen on, se on kestävää siementä. Joskus tuo kylvö itää ja alkaa kasvaa vasta vuosien jälkeen. Saako Jumalan sanaa ja Jumalan sanan opetuksia pitää esillä? Näin kyseltiin taannoin Päivämieslehden pääkirjoituksessa. Siinä todettiin, että Raamattu sisältää Jumalan ilmoituksen myös siitä, mikä on Jumalan tahdon vastaista. Jumalan sanan tahdon vastaista. Ja tämän ilmoituksen olemassaoloa ei voi kiistää. Myöskään siitä puhumista ei tule rajoittaa. Raamattu sisältää Jumalan lain ja syntikäsityksen lisäksi totta kai tärkeänä viestin armosta ja evankeliumista. Syntien valtaan ei tarvitse jäädä kenenkään,
vaan syntinen ihminen saa turvautua Jeesukseen, syntien sovittajaan, ja uskoa Jumalan valtakunnan kalliissa evankeliumissa epäuskon ja kaikki synnit anteeksi. Ja juuri tämä on Raamatun tärkein viesti. Rakkaat matkaystävät, veljet ja sisaret. Kerran jotakin seurapuhetta kuunnellessani pysähdyin puhujan esittämään kysymykseen, kun hän kysyi, että riittääkö meille Jumalan sanan mittainen elämä? Vai toivommeko jotakin muuta, mitä Jumalan sana meille opettaa? Sanommeko näin, että Jumalan sanan viitoittama tie on edelleen turvallinen tie? Moosekselle oli aikanaan tarjolla monenlaista hyvää. Hän mieluummin jakoi Jumalan kansan kärsimykset kuin hankki synnistä ohimenevää nautintoa. Hän kiinnitti katseensa palkintoon, tulevaan palkintoon. Saakoon Jumalan sana ohjata edelleen meidän elämän valintojamme? Kuulkaa, jo kauan sitten Jesaja toisen kirjeensä kolmannessa jakeessa kirjoittaa näin: me tahdomme kulkea hänen polkujaan, sillä Sionista tulee Herran sana ja Jerusalemista kaikuu Jumalan puhe. Tällä rakkaassa isäimme maassa meillä on täällä perustuslain suoma uskonnon ja oman tunnon vapaus, ja siitä me Jumalaa kiitämme. Ja me toivomme ja rukoilemme, että positiivinen uskonnon vapaus saisi olla todellisuutta meidän kansamme keskellä, niin että raamatulliseen uskoon perustuvat elämänvalinnat hyväksytään, että saisimme täällä vapaasti uskoa ja että me saisimme myöskin vapaasti puhua ja opettaa, miten me uskomme. Matkaystäväni, veljeni ja sisareni, Jumalan armossa taivaan tietä kilvoitteleva, sinä saat nytkin turvallisesti uskoa ja turvautua Jumalan valtakunnan pyhään evankeliumiin, jossa luvataan kaikkien syntien anteeksi antamus vapahtajan kalliissa nimessä ja sovintoveressä. Myös sinä sanankuulija, jos tunnet, että yhteys Jumalaan on katkennut ja taivaan tie ei ole vielä avautunut kuljettavaksesi, minulla on oikeus kutsua sinut Jumalan kansan matkaseurueeseen. Jos lähdet matkaan, et kadu, saat, niin kuin me tapaamme sanoa, etulahjana uskoa epäuskon ja kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesus ei ketään pakottanut uskomaan, mutta Jeesus kutsui ihmisiä seuraamaan häntä. Niin mekin tahdomme kutsua ihmisiä tämän Jumalan armon osallisuuteen. Sionin laulussa
90 runoilija kirjoittaa, niin levoton on tänään maailmamme. Nyt kansat ahdistuen kyselee. Kun uudet uhkat ovat edessämme, maan piirin kaiken mikä kohdannee. On lyhyt, hauras elämä maan päällä, ei pysyväistä sijaa olet täällä. Monet uhkakuvat ja pelot ovat todellisia, emmehän toki niitä kiistä. Lähialueellamme käydään sotaa ja myöskin ympäristökysymykset ja uhkat ovat todellisia. Mutta meidän on kuitenkin hyvä muistaa Jeesuksen sanat, että minä olen voittanut maailman. Ja senkin, että minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun saakka. Voisimmeko tässä lopuksi todeta näinkin, että ja ajattelen, että sinä veljeni ja sisäreni yhdyt tähän, että uskomisen asia on lopulta, se on iloinen ja onnellinen asia. Ajattelen erityisesti nyt teitä, rakkaat nuoret, teitä joilla, ja lapset, joilla on elämä vielä edessä. Tekin saatte turvallisesti katsoa tulevaisuuteen, opiskella ahkerasti ja asettaa elämällenne tavoitteita. Ja ei se väärin ole asettaa ihan korkeitakin tavoitteita ja rukoilla niille Jumalan siunausta ja johdatusta. Muistaen kuitenkin, että uskomisen asia on elämän tärkein asia. Kun Paavali oli palaamassa kolmannelta lähetysmatkaltaan Jerusalemiin, hän pysähtyi siellä tulomatkalla Miletoon ja hän kiireittensä vuoksi sinne kutsui Efeson vanhimmat. Ja hän tuossa puheensa lopulla lausuu tämmöiset merkittävät sanat. Hän sanoo, että nyt rakkaat veljet, minä jätän teidät Jumalan ja hänen armonsa sanan suojaan, joka on väkevä teitä varjelemaan ja antamaan teille perinnön kaikkien pyhitettyjen joukossa. Mekin saamme tässä ajassa jäädä kilvoittelemaan Jumalan sanan suojassa ja turvassa. Saatte uskoa kaikki anteeksi vapahtajan kalliissa nimessä ja veressä. Kaikki ajallinen katoaa kerran. Ja aivan kuin verhon takaa silmiemme eteen avautuu kaikki se ihanuus, jonka me uskon kautta saamme omaksemme. Sionin matka laulun kirjoittaja kuvaa tätä näin. Uskon silmin nousee uusi isänmaa, sinne Herran kanssa tiellään vaeltaa. Taivaan kirkkautta ei voi käsittää, kuinka pyhä onkaan uskon määränpää. Aamen Jeesuksen nimeen, aamen. Tämän puheen piti Risto Jöös. Laulamme virren
397. Seurat jatkuvat kello 11.30 suviseurojen valtakunnallisella radioinnilla. Virsi 397. Julkaisukuulutus. SRK on julkistanut 5 uutta kirjaa ja 1 musiikkiäänitteen. Ajankohtaiskirja Minä vai Jumala tuo näkökulmia uskovaisen elämään nykyajassa. Syntien anteeksi antamuksen kirkko kertoo vanhoillislestadiolaisten lähetystyön alkuvaiheesta Afrikassa. Hiskia ben Resin on historiallinen romaani, joka kertoo nuoren pojan kasvuvuosista Jerusalemissa Jeesuksen kuoleman jälkeen. Nuorten kirja Häirikkö susi käsittelee ajankohtaisia teemoja ympäristön suojelusta hybridivaikuttamiseen. Kuvitettu lastenkirja Noan arkki kertoo uskovaisesta Noasta, joka sai Jumalalta tehtävän rakentaa suuri laiva. Taivastoivo äänite
sisältää Sionin lauluja ja virsiä tunnelmallisena pianomusiikkina. Voit hankkia uudet julkaisut suviseurojen aikana edullisena tarjouspakettina SRK:n julkaisumyymälästä, joka palvelee juhlaportin läheisyydessä. Niitä voi ostaa myös kentällä kiertäviltä julkaisumyyjiltä. Uudet julkaisut tulevat myöhemmin luettaviksi ja kuunneltaviksi myös Kuule-sovellukseen. Laulamme Sionin laulun 218. And
Hetki sitten päättyneissä seuroissa puhuivat Risto Jöös ja Olli Vänskä. Seuraavan kerran seurat Suviseurateltassa ja tällä kanavalla alkavat kello 11.30. Silloin pidettävät puheet nauhoitetaan kuunneltavaksi Ylen Ykkösen kanavalla myöhemmin tänä kesänä, eli heinäkuun 7. päivänä kello 20.